Moro, mä oon Oskari. Tällä videolla mä esittelen, millaista audiolaitteistoa mä itse käytän tietokoneella pelaamiseen. Pelaamiseksi mä käytän tota samaa audiolaitteistoa oikeastaan kaikkien muuhunkin tällä tietokoneella, eli musiikin kuunteluun, videoiden katsomiseen ja näiden videoiden tekemiseen. Joista puheen ollen, jos tykkäät näistä videoista, etkä vielä tilannut meidän kanavaa, niin paina ihmeessä tuosta alapuolelta tilaukseen. Kiitos. Aloitetaan tämä audiokamojen asettelu siitä mulle tärkeimmästä, eli kuulokkeista. Mä käytän tietokoneella perinteisiä hifi-kuulokkeita, eli mulla ei ole omassa käytössä ollenkaan tommosia mikillisiä headsettejä. Pelikuulokkeisiin verrattuna samassa hintaluokassa yleensä hifi-kuulokkeet tuottaa äänen laadullisesti laadukkaampaa jälkeä, mikä on ymmärrettävääkin, sillä hifi-kuulokkeessa ei juurikaan ole muuta kuin se äänen laatu, mihin panostaa. Pelikuulokkeessa on mukana yleensä erilaisia ohjelmistoja ja se itse mikrofoni, kun taas hifi-kuulokkeessa ei. Tämä ei toki sille tarkoita, että kaikki hifi-kuulokkeet on aina hyvää vastinetta rahoille, ja selkeästi on olemassa myös sellaisia, joissa panostetaan ulkonäköön tai maksetaan suoraan vaan merkistä aika paljon lisää. Toiseksi, hifi-kuulokkeissa on huomattavasti enemmän valinnan varaa, koska niitä on niin paljon enemmän markkinoilla kuin pelikuulokkeita. Tämän myötä myös sen soundin karakterissa on enemmän valinnan varaa, vaikka myös pelikuulokkeiden sisälläkin sitä vaihtelua on. Keskimäärin monet pelikuulokkeet tuntuu korostavan alataajuuksia, mikä tekee räjähdyksestä isoja, ja ylätaajuuksia, mikä sitten tekee siihen hieman erottelevuutta. Tällainen hieman V-muotoinen taajuusvaste on ihan suhteellisen tavanomainen kuitenkin myös hifi-kuulokkeissa, ja monet tykkää sitä myös elokuvissa ja musiikissa pelien lisäksi. Peli- ja hifi-kuulokkeet voikin soundata siis keskenään hyvin samankaltaisilta, vaikka monesti niissä myös eroja on. Onkin tärkeää muistaa, että pelikuulokkeet on pohjimmiltaan kuulokkeita. Mä myös testaan pelikuulokkeetkin aina pelkän pelaamisen sijaan myös musiikin kanssa, sillä se antaa huomattavasti pelaamista nopeampaa mielikuvaa siitä, minkälaista karakteria ne kuulokkeet hakee ja missä siellä voi olla puutteita tai missä se onnistuu todella hyvin. Tämä johtuu siitä, että musiikissa on lyhyessä pätkässä usein todella laaja kirjo erilaisia soundeja ja erilaisia äänen korkeuksia. Mutta palataan takaisin tähän mun setupiin ja siihen, mitä mä itse käytän pelaamiseen. Mä tykkään, että äänet toistuu niin musiikissa kuin peleissä ja elokuvissakin sellaisena kuin miten ne on luotu. Eli mahdollisimman neutraalisti ja ilman, että kuulokkeet värittää sitä soundia juurikaan. Siihen käyttöön mä oon huomannut itselleni tällä hetkellä parhaiksi nämä Sennheiserin HD560S, jotka kustantaa vajaat €200. Näidenkään taajuusvaste ei ole mikään luotisuora, vaan näissä on kyllä havaittavissa korostusta tuolla ylätaajuuksissa, mikä lisää jonkun verran erottelevuutta, mutta mistä kaikki ei välttämättä tykkää. Mun mielestä näiden soundi on kuitenkin makeen ilmava ja erotteleva, mutta näissä on silti myös bassotoistoa. Se bassotoisto ei toisaalta ole kovinkaan korosteista, vaan sen sijaan se jopa vähän laskee alaspäin, minkä myötä se basso on siellä olemassa, mutta ei niillä mitään bileitä sun korville saa. Äänelliseksi näiden senkkujen eduksi on sanottava, että mun oman päähän nämä Sennheiserin HD500-sarjalaiset sopii kuin nakuutettu. Näiden korvakupit on kohtalaisen isot ja näin oikeastaan painattaa purista mun päässä yhtään mistään. Kaikkien käyttöön nämä Senku HD560S ei sovi ja kaikkien mieleen nämä välttämättä ole, koska nämä on avoimet kuulokkeet. Eli näissä sisällä oleva elementti ei ole aivoon ainoastaan sun korvia päin, vaan myös tämä takapuoli on auki, minkä myötä nämä vuotaa ääntä todella paljon myös ympäristöön, eikä nämä juurikaan blokkaa ympäristön ääniä. Toisaalta tuo ympäristönvaimennuksen puute on mulle plussa, sillä sen myötä mä kuulen, jos joku koittaa puhua mulle tällä talossa. Multa löytyy myös sitten noihin tilanteisiin, kun mä haluan sulkea ympäristöäänet pois, niin myös suljetut kuulokkeet, jotka on niin ikään Sennheiserit. Nämä HD58CS on myös äänenlaadultaan kohtalaisen tasapainoiset, mutta ei ainakaan mun korvaa ihan yhtä hyvän kuulosta kuin HD560S. Toisaalta vastapainoksi nämä tarjoaa paremman bassotoiston, sillä keskimäärinkin suljetut kuulokkeet toistaa bassoja paremmin kuin avoimet. Suljetut kuulokkeet siis tarjoaa sekä paremman eristyksen ympäristön melusta että paremman bassotoiston, niin miksi ihmeessä mä käytän avoimia kuulokkeita? Sen lisäksi, että yksinkertaisesti avoimen rakenteen myötä ne ei ole korvilla niin kuumat kuin ilma pääsee kiertämään, niin niiden soundissa on myös tiettyä ilmavuutta. Avoimien kuulokkeiden kanssa äänet tuntuu kuuluva ikään kuin sun ympäristöstä, eikä aivan sun korvien vierestä tai jopa pään sisällä, kuten suljetulla kuulokkeilla. Tämän myötä pelatessakin esimerkiksi suuntien ja etäisyyksien havaitseminen on mun mielestä helpompaa avoimilla kuulokkeilla, mutta toisaalta mä tunnen myös ihmisiä, jotka on tästä ihan täysin eri mieltä ja eivät tykkää yhtään pelata avoimilla kuulokkeilla. Hifi-kuulokkeet on siis mulle se paras ratkaisu, mutta ei välttämättä kaikille, sillä selkeämpänä puutteena pelikuulokkeisiin verrattuna niissä ei ole mitään valmistajan omaa ohjelmistoa eikä myöskään mikrofonia.
Toki sä voit tuon mikin osalta tehdä myös hifi-kuulokkeesta headsetin liittämällä niihin oman erillisen mikin. Tämmöisistä helpompina ja tunnetuimpina esimerkkinä toimii varmaan Antlionin ModMic, joka käyttää joko erillistä piuhaa tai langatonta yhteyttä riippuen mallista, minkä lisäksi olemassa ainakin V-Modan Boom Pro, joka toimii sellaisten kuulokkeiden kanssa, jossa itsessä on 3,5 mm liitäntä ja vaihdettava kaapeli, jolloin sä korvaat vaan sen kaapelin tällä mikin omalla kaapelilla ja se mikki tulee siinä mukana. V-Modan lisäksi tällaisia vaihettavia, mikin sisältäviä kaapeleita tekee myös muut valmistajat, ja niitä voi löytyä esimerkiksi näihin senkkuihin menevällä 2,5 mm liitännälläkin. Mä en itse kuitenkaan tarvi tuota mikkiä suoraan mun kuulokkeisiin kiinni, vaan mä käytän erillismikkiä, joka tarjoaa useimmiten sen kaikista parhaa äänenlaadun mikkivalinnoista. Peruspelaamiseen ja striimaamiseenkin sopii aivan hyvin nykyaikaiset USB-mikit, mutta mä itse harrastan jonkun verran myös muita musahommia ja saatan äänitellä esimerkiksi kitaroita, minkä myötä mä oon ostanut erillisen äänikortin ja XLRiltä tässä mikrofonin. Toisaalta XLR-mikeillä on myös se etu verrattuna USB-mikkeihin, että niitä on markkinoilla huomattavasti enemmän, minkä myötä myös soundessa on enemmän eroja, jos haluaa tosissaan lähteä hifistelemään. Äänikorttina mulla itsellä toimii tällainen noin 140 euroa hintainen Audient ID4 Mark 2, joka on ihan puhtaasti pelaamiseen ja striimaamiseen ehdottomasti täys ylilyönti, mutta on ihan toimiva tähän mun muuhun musaharrastukseenkin. Tässä äänikortissa itsessään on todella laadukas ja tehokas sisääntulo mikille, ja tämän hintaluokan laitteeksi yllättävän laadukas ja tehokas ulostulo myös kuulokkeille. Virtaset tai ID4 ottaa suoraan USB-C-liitännällä tietokoneesta, ja tässä on yksi XLR-liitäntä mikrofonille, ja siihen saa tarvittaessa myös 48-volttisen Phantom Virran, jos sulla on käytössä kondensaattorimikki. Mikrofonina mä käytän Sontronicsin Podcast Proota, joka on kiinnitetty tommoseen pöytään ruuvattavaan Boom-armialustaan. Tää on noin 100 euron mikrofoni, jonka soundi on yksinkertaisesti mummakuun todella hyvä. Tää on lisäksi dynaaminen mikrofoni, toisin kuin suuri osa USB-mikeistä, minkä myötä tää ei ole niin tarkka sun huoneen akustoinnista kuin kondensaattorimikrofonit kenties olisi. Dynaamiseksi mikiksi tällä annettava myös kehut siitä, että tää on kohtalaisen helppo ajaa, eli tää ei vaadi ihan älyttömiä äänikortilta siihen, että tän saa soimaan myös kovaa. Ihan puhtaasti kaikille mä tätä mikkiä en siltikään suosittelis, sillä tällä on selvät miinuksensakin. Tää esimerkiksi on todella herkkä ottamaan tärinöitä ja kaikuja, jos joku vaikka kolahtaa pöytään tai tuohon mikkiständiin. Sitä varten mä oon ostanut tälle mikille myös erillisen shock mountin, jonka pitäisi vähentää noita kaikuja, mutta sekään ei onnistu niitä kaikkia lähellekään poistamaan. Ja tältä tämä mikrofoni sitten soundaa. Tämä soundika ei kuitenkaan ihan puhtaan vakio, vaan mä oon tehnyt tähän jonkin verran EQ:ta suoraan tähän sisään tuloon, eli näitä ei tehty tätä videota varten. Sillä vaikka mä sanon, että hifi-kuulokkeessa ja erilliskamoissa menettää noiden valmistajien omat ohjelmistot ja niiden taajuuskorjaimet, niin se ei tarkoita, että niitä ei ole saatavilla. Sillä kolmansilla osapuolillakin on tarjolla softia audion hallintaan ja parhaimmillaan ne voi olla jopa ilmaisia. Mä itse käytän tällaista ilmasta Voicemeter Panana-nimistä sovellusta, jolla mä oon tehnyt taajuuskorjaimen tälle mikrofonille, leikata aika paljon bassoja ja muutamia muita taajuuksia, minkä mä tästä soundista on saanut semmoisen mun oman korvaan hyvän kuulosen. Lisäksi tällä softalla voisi tehdä EQ myös kuulokkeille, mutta näiden Senkun HD560S:n kanssa mä en ole kokenut sitä tarpeelliseksi. Tämä Voicemeter Panana osaa myös näkyä tietokoneelle useampana eri äänikorttina, minkä myötä mä oon saanut ohjattua peliäänet ja chattiäänet mun striimeissä eri äänikorteille, minkä myötä lopullisen miksauksen tekeminen on ollut huomattavasti helpompaa. Valmistajien omiin softiin verrattuna tämä Voicemeter Panana on kuitenkin selvästi hankala käyttöisempi, ja käyttöönottokin on aika työlästä, mikä on ihan selkeä miinus siihen verrattuna, kuinka helppoa pelivalmistajien softien käyttäminen on. Jos tämän kokeileminen kuitenkin kiinnostaa, niin kannattaa tutustua Voicemeterin tarjoamiin tutoriaaleihin suoraan heidän kotisivuillaan. Sellainen setupi mulla tässä mun tietokoneelle on ollut lähes muuttumattomana parin vuoden ajan. No Sennheiser HD560S on vielä mulle kohtalaisen tuore uudistus, mutta mä oon tällä hetkellä ainakin niihin erittäin tyytyväinen. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina yläpeukkua ja lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Morjes!